Joudun ensimmäistä kertaa ikinä poistaa jonkun videon kommentit käytöstä. Jaoin eilen mun oman kokemuksen siitä, että suurin osa niistä miehistä, jotka on mua ahdistellut, on ollut kantasuomalaisia. Ja tästä syystä miesoletetut sitten alkoi laittaa mulle kommentteja, missä ne toivoo, että mä joutuisin raiskauksen uhriksi. Voin sanoa, että meillä jokaisella naisella on omat kokemukset tähän asiaan liittyen, ja tää nyt sattuu olemaan mun kokemus. Ja se, että te tuutte kommentoimaan tommoista paskaa mun videoon, vahvistaa vaan sitä mun pointtia. Ja sen videon pointti oli se, että jos tästä maasta laittaisi rajat kiinni ja karkottaisi kaikki maahanmuuttajat, niin siltikään seksuaalinen väkivalta ei loppuisi. Ja siis mäkin olen ihminen ja mun ei tarvitse kestää tommoista kommentointia. Voin sanoa, että tasan tarkkaan, jos tulee vielä yksikin tommonen kommentti, niin mä alan tekee rikosilmoituksia. Koska mun ei tarvitse kestää tuota. Ja netissä sä et ole koskaan täysin anonyymi. Et jos tää aihe nyt suututtaa noin paljon, niin oisko aika katsoa peiliin?